Morjesta, morjesta ja huomenta. Tässä on nyt pääsiäispyhät menossa ja viimeisiä aamupakkasia hyödynnellään. Nyt mä jätän tän reen pois. Mulla on nytten seuraavat puut hajallaan siellä tuolla toisella alueella. Ja ne saattaa olla lumen alla siellä. En tiedä, en ole siellä alueella, en ole nyt käynyt katsomassa, mutta mä ajattelin, että mä en nyt ota tätä rekeä perään. Mä laitan tämän takalaatikon ja se ei ollut hyvä ajatus, että oli tuo vaijeri meni oli puussa kiinni ja sitten mä laitoin tähän sen kiinni. Se oli suoraan tonne koppiin tähtäyslinjalla. Se ei tuntunut kovin järkevältä. Lovipankkoa en ole ehtinyt käydä hakemaan kaverilta lainaa. Tässä on ollut nyt aikamoista huisketta. Ja mulla olisi tuohon moottorikelkkaan se juontopulkka on vilahtanut muutamalla videolla. Mä mietin sitä tossa noin, että miten mä pystyisin sitä hyödyntämään, niin mä nyt teen jonkun viri-viri-tööt-tööt patentin. Mä laitan varmaan ton ketjun tuolta kauhan alta ja sit kytken sen johonkin tohon jotenkin tohon varmaan vien ympäri tosta noin ja sit jos se nyt sattuu menee poikki, niin se ei tuu tonne koppiin se ketjun pää, vaan se menee tohon kauhan kuuppaan tai sitten tonne kauhan alle. Ja mut se, että miten mä saan sen siihen pulkkaan kiinni, niin siihen, se varmaan tulee vaan ihan tuolla vajerilla tai ketjulla. Vähän semmoinen viritys. Mutta nyt tänäänkään en ihan hirveästi lupaa kuvailla, koska nämä pakkaset lauhtuu aika nopeasti ja nyt nukuttiin jotenkin vähän pitempään vielä. Eli kello on varmaankin. Ei tarvi arvailla, kun katsotaan paljonko se kello on, niin tiedetään sitten siitä. Onhan se jo 20:08. Lähdetään tusaamaan. Tuommoinen on tuo moottorikelkan perään tarkoitettu, tai mönkijän perään tarkoitettu tuo juontopulkka. Siinä voi boardit ottaa talteen joku, jos meinaa hankkia itselleen semmoisen. Eli tähän tulisi tämmönen vetoaisa. Oho, tuo näköjään mennyt väärinpäin mulle. Tuo vetosilmukka nimittäin, jonka tein itse omaa valmiste siis. Putkissa vieläkin, se oli väärinpäin tämä tuossa putkissa. Tämä mua ihmetytti kyllä kovasti, kun tähän ei tätä ei niinku lukita mitenkään. Tuo alapää menee tohon reikään, yläpää menee tohon reikään. Tää väliputki on ihan tämmöinen. Onko tässä niinku ajatus, että tässä on nytkä tässä itsessään ja pelkästään tuolla ketjulla tulee sitten ketju on pakko olla koko ajan, koska muuten tässä käy tälleen, että se irti. Ilmeisesti semmonen ajatus. Mut mä en noita ota nyt mukaan ollenkaan. Mä ajattelin, että mä pistän, jos saan, niin pelkästään tän sinne puun tyven alle tai latvan alle. Ja siitä ketjut ympäri ja ketjut toista läpi ja vetää tosiaan tää alaa kautta. Saa kommentoida, onko mitään järkeä. Okkeli ei tainnut päästä tänä talvella nyt urakoihin mukaan ollenkaan. Puilatko on se nyt vielä siinä? Siinä sitten. Lähetään myö nyt tuolla internationaalilla tonne meidän 674. No niin, pitikin sattua. Tässä jonkun aikaa nyt ollaan touhuttu täällä. Ei nyt mitään valtavia tuloksia vielä olla saatu aikaiseksi. Suurin tappio tällä hetkellä se, että saha jäi tuohon nakeliin.
typerä työtekniikka nyt oli tossa noin. Just oli itse asiassa vetämässä tota sahaa pois tosta, niin eikö se tippunut tuo runko tohon. Ja pitääkö lähteä hakemaan toinen saha kotoa nyt vai yrittäisikö jotenkin kammeta ton tosta nyt irti. Täytyy vähän aikaa tutkaa. Tuo mun paksumpi ketju ei mahdu tästä, tai lähinnä tuo koukku ei mahdu tästä reiästä läpi, niin en mä nyt kokeilekaan tätä. Tuo on mukana tullut oma ketju, se tietysti mahtuisi siitä, mutta siinä on vaan toisessa päässä tää koukku, niin mä en saa sitä toista päätä nyt mihinkään kiinni järkevästi. Ja muutenkin täällä metässä on kyllä tosi paljon vielä lunta, nää on ihan lumen alla valtaosa nyt tällä alueella. Tää on paljon varjoisampi alue, niin ja tänne alueelle pääsee myös kesällä. Niin tää homma nyt varmastikin jää nytten. Mä rupeen keskittyä vähän paremmin tuottaviin hommiin. Tässä on ollut hupia nyt ihan yltäkyllin itselle. Nyt olisi ehkä aika saada taas jotakin oikeastikin aikaiseksi. Tässä menee vaan aikaa nyt tavallaan hukkaa, vaikka mukavahan täällä on touhut. Mutta kokeillaan nyt, lähteekö tää yksi puu liikenteeseen tästä. Ja pitää nyt ajella, että onko täällä semmoisia ns. Helppoja puita vaikeissa paikoissa, mihin olisi syytä nyt talven aikana vielä päästä. Mutta tuo alue tuolla takana, niin se oli sitä no-no-aluetta, ja siellä ei ollut kuin ihan olisiko 3 tai 4 ollut, niin ei kannata lähteä tällä vehkeellä sinne ollenkaan. Tästä taitaa tulla tynkävideo. Tääkin puu, mitä tässä nyt meinaa vetää, niin se on yli puolet on tuolla paksu hangen alla. Tuolla piti tyvi kaivaa esiin ja hirveä homma oli siinäkin. Se on nyt kuitenkin kannosta irti ja kokeillaan lähteä. Aini tästä olisi nämä pikkuritsat pitänyt ottaa pois. No, ne nyt on siinä. Katellaan, mitä tässä tapahtuu. Nyt pitää yrittää laittaa kamera turvalliseen paikkaan, niin ei käy niin kuin viimeksi, että meinas kaatu koko kamera. Sehän tuli sieltä ihan kivuttomasti. Oli ja siinä iso poikaoksa tossa. Tai miten iso tämmössä pikkupuussa nyt voi olla. Suhteellisen iso. Mut joo, mä tajan lähtee vaikka mieluummin hiihtämään. Nyt on järven jäällä vielä ihan huippukelit. Tai laskettelemaan.
live-vinkkeistä. Kauemmas, niin kuullaan jotain. No mitä mä nyt tein tolle? Ton verran otin tulpan johoista pois. Siellä oli varmaan sitä hapettumaa sitten. Kiitoksia Paljukan palstalle. Muistaakseni Paljukan palstalle. Ja mulla on valitettavasti huono nimimuisti. Siellä oli oli jotain muitakin. Kiitos kaikille vinkkeistä. Ja kaasupohjassa käynnistin. Kyllä semmonen joku 15-20 kertaa sai rykiä käynti. En tiedä, olisiko se lähtenyt sitten. En tiedä, nyt se lähti käynti. Antaahan käydä tuossa nyt lämpöiseksi. Nyt en kyllä muista, mitkä säädöt mulla siellä kaasarissa tällä hetkellä itse asiassa on. Täytyy varmaan nyt sitä tuossa katella. Jumantsui, en lähekään hiihtämään. Tai ehkä en tiedä. En mä uskalla ainakaan tuonne mettään mennä. Pitää laittaa toi hihna tohon paikalle ja kokeilla vähän tuossa pellolla. Tästähän tulikin ihan hyvä päivä.